No terve! Tänään aloitetaan potaatin istutus meillä täällä Kesälahdella ja aloitetaan se tälleen kasvihuoneesta. Ja mummon kanssa ollaan vähän täällä valmistelemassa. Eli tehdään samalla tyylillä kuin viime vuonna. Silloinhan me laitettiin näihin puolikkaisiin tynnyreihin. Ja nyt laitetaan silleen, että ainakin nyt tuo 3 tynnyriä. Meillä oli tosiaan viime vuonna niissä 2 oli pottu, eikö ollutkin? Niin, 2 oli mansikka. Niin. Nyt laitetaan vähän enemmän pottua. Sehän on nyt niin aikaisessa kyllä tää kevät, että alkaisi saada pikkuhiljaa jo uloskin laitettu pottuun, mutta aloitetaan tosiaan täällä kasvihuoneella nyt ensin. Täällä ainakin lämpöä riittää. Katsotaan paljon täällä nyt on. Ollaan, no 24 astetta on melkein. Äsken oli 26, mutta mä nyt avasin tuota läpivetoa vähän tuota, kun mummo vähän rupesi lakaasemaan, niin täällä rupesi vähän pöllyä tulee. Mummo rupesi siivumaan, rupesi pölinä käymään. Siitä on eka könttä sinne ja otanko me sun tuo nauha. No niin. Mummo ruppee möyhimään valtavasti. Valtavasti möyhitään, katsotaan mitä tapahtuu. Vähän sais vettä varmaan tuossa, Niin, aika näyttäis kuivaa. vähän. Ei ne jäässä, vaan ne Pitäisköhän on siihen kuivaa. hakkiin vähän minun vettä. Jos minä lähden vettä hakemaan. Kunhan nyt vähän pölläytetään niitä Enimpiä, siihen. se on Niin. kaikkiin näihin, niin sitten. Vielä vähän aika paljonkin. Kyllähän ne tuohon hupenoo sitten, kun ne soljuu tuohon. No, mutta kun potaatti alkaa kasvamaan, niin se turppaa siellä, niin tullaan yli, kun niin isoja potaattia kasvaa. Kauheeta. Pitää kastella kyllä. Nämä on niin kuivoa, jotta täällä ei tapahdu mitään. On aika kuivakkaa, tuntuu olevan reilusti. Runsaasti vettä tuodaan tähän. Runsaasti vettä siihen, niin kyllä se... Tässä letkukelaa, niin sillähän saa. No sillä. Ei ole kuule maaliskuulla vielä potaattia tehty milloinkaan. Ei ole kyllä. Tehty nyt. Viime vuonna oli ihan lumessa. Talvi täysin jään tähän aikaan. Niin oli vielä. Miltä se näyttää? Mitä nyt oot mieltä tästä? Näyttää. Hyvältä näyttää. Nyt kastellaan vaan ja sitten on hyvä. Tosi hyvä. Siinä. Tuo aika täynnä, tuosta voi vähän Siitä vaijuttua voi noihin vain muihin. juttua tänne, joo. Se kun kuule 1 päivän lämpenöö, kuule se lämpenöö niin nopeasti. Ensi viikolla työntää jo potaattivartti. Potaattitaimelle niin. Tai eikö niissä ala olla jo tuolla kellarissa, Ei kun on? ne hirmu pitkällä ole, vaan on niissä ihan hyvät ituset jo. Joo. Siellä on varaavuttu jo tähän kesään. Näihin piti laittaa tämmöiset nauhat, koska nämä muuten, kun tähän tullaan mullat, niin leviää nämä reunat, lerpsahtaa. Et ne on pysynyt aika kivasti noin. Aika kivasti kesti viime kesä ainakin ja kestää nuo nytkin. Kyllä. Se on niin vahva tuo. Lähdetään kahtelemaan vesiä ja sitten tuu vaan potut tänne. Joo, nyt lähdetään laittamaan vesiautomaatti pialle. Ja... Niin, me tuotiin nyt polkan taimia. No, mitä viime vuonna istutettiin tuonne peltoon, niin sitten ylimääräisiä taimia jätettiin noihin mitä nämä nyt on, taimilaatikot. Niin. Ne oli tuossa pihalla, vaan kyllä nyt näyttäisi, on noissa vihreitä, että ei ne ainakaan kuollut ole. Kyllä, nämä on tosi hyvän näköisiä. Meinattiin, että muutamia, jos kokeillaan tänne kasvihuoneeseen laittaa. Eihän niissä, kun ei kukka-aiheita ole silleen syksyllä päässyt muodostumaan, mutta jonkun marjan, jos ne tuottaa ja siirtää sitten syksyllä tuonne peltoon. Niin. Viedään nyt tälleen tätä vettä ennen kuin saadaan nuo pelittämään nuo meidän kastelusysteemit tästä tuonne kasvihuoneelle. Pikkus on epätasaista, kun vähän märkää silloin, kun traktorilla niitä lumia siirtää. Tasainen kyyti on kyllä näillä rattailla. Miehän sen nimittäin tiedän, että niissä on tasainen kyyti, koska nämä on meikäläisen vanhat rattaat, vanhat vauvan rattaat. Kun minä olin pikkuinen vauva, niin silloin sain kyytiä näillä. Tosin tässä oli silloin se koppasysteemi, että ei nyt ihan kuitenkaan noin raaka kyyti ollut, että ihan vaan metalli tuolla ritilällä istuu. Hirmusta jytkytystä vaan kuohkeutetta, jos siellä nyt vielä joku paakku on, niin siitä se
Sitten otetaan kastelukannu ja ruvetaan vähän laittamaan vettä sinne. No. Mitä sanootte? Passako näihin pottuu pistää? Eiköhän vaan. Kyllä se kosteus siitä leviää sit siellä. No, tuli sitä ainakin kasteltuun kunnolla, kun se nyt ihan läpi asti meni. Van. Kastupahan ainakin nyt sitten ihan oikeasti läpeä eikä jäänyt vaan tuohon pintaan. Imaassu se turve tuota vettä. No, täältä saapuu meidän Annabellat. Nyt ollaan niin aikaisessa, että ei ole tosiaan Annabellatkaan tämän enempää kerennyt vielä itäämään. Tää oli ehkä semmonen parhaiten itänyt laatikko tuolta kellarista, että tämmöstä. Mut harvemmin sitä on tosiaan maaliskuun 22. päivä laitettu pottuu kasvamaan. No niin, nyt saapuu mummo täältä rakkaudella valkkaamaan näitä potaattia, niin kyllä ne sitten kasvaa. Kyllä ne kasvaa. Ja kos me tänä iltana istutetaan? Nyt laitetaan jo samoin tee. Joko laitetaan. Nyt heti. No niin. Kyllä me kasteli, se on ihan läpeejään, kun Joo. valuu tuolta reiistä asti. Niin Joo. ei se nyt muuten tarvii, vähän jos tuo mururakenne siitä vähän Niin pehmenee. Niin. Kyllä me niitä vielä möykytin tuossa lapiollakin. Ai niin, mummo pisti tänne tulppaan ja... Kun me saatiin hollantilaisilta, Hollannista ystäviltä tämmöisiä tulppaa, niin sipulia, siemeniä, niin mitä ne... me pistettiin ne multaan ja nyt pitää näitä vähän kastella, että nämä lähtee tieltä. Pistit siihen miten, jot saako ne kasvaa, vaan kun sulla on tarkoitus, ei, ne erotellaan? Enää erotellaan, okay. Joo. Kunhan ne nyt herevää, niin ottaa sitten. Kunhan ne herevää ja mie ruppii ne, kun ne tullaan vähänkään taimelle, niin mie sit pane penkkiin jo. Tuosta saat laittaa, kuule. Pitäisikö me siirrähän vaikka pikkusen sinne päin? No niin. Tehdäänkö me tähän se semmonen niin semmonen vako? Vako tehdään. 2 rivissähän meillä oli ne. Niin joo. oli. Eli tämmönen tää ihan ekaksi. Minä muistelen, että me pistettiin 3 aina tähän. Tämmöisiä, missä on kunnon ituiset, niin laitetaan ne sinne. Oliko meillä joku 6 aina rivissä? Niin 6 oli aina rivissä. 3 ja 3 oli aina tässä. Tälle. Minullapa on jo 3 potaattia tuolla mullassa. Ai sieltä jo ottanut varaslähö. Minä otin varaslähö. Aikamoista varaslähtöä. Tää on kyllä koko kevään. Viikko sitten jo laitoin kuule tuonne ruukku. Ei olisi kyllä silloin helmikuun pakkasilla uskonut, että ollaan jo nyt tässä vaiheessa maaliskuun puolivälin jälkeen niin pottuu laittamassa kasvihuoneeseen ja sitten kun just että kyllä sitä nyt kohta alkaa suoda tuonne uloskin, että kyllä. Just sanoin äitille, että jos pistettäisiin näitä vaikka tuohon kasvihuoneen penkkiin nyt vähän niin kuin esikasvatukseen ja sitten siirrettäisiin tuonne ulkopenkkiin. Niin kyllä silleenkin voisi kun tehdä. se juurtuu, niin se joutuu kyllä paljon aikaisemmin sitten. No niin, ja sitten seuraava laatikko. Ensimmäinen laatikko on valmis. Hyvä. Kyllä pyrkii tulemaan hyvä. Kyllähän me nyt saatiin silloin niin kuin omaa, aika hyvinhän me saatiin. Saatiin, juhannuksena syötiin uusia perunoita ja eikä näin aikaisin laitettu. Ja eikö varmaan nyt syvään ylioppilasjuhlissa jo. Niin. Ylioppilasjuhlien aikaan. Niin. Varmaan joutuu nyt vähän aikaisemmin kuin silloin. Kyllä niitä nyt tuli kuitenkin, tulihan näistä laatikoista sen verran hyvin näistä tynnyreistä, niin. että eikö niistä taas mökkiläisillekin kaivoita? Kyllä kaivettiin, joo, kaivettiin. Mitenkä muuten, niin joko teillä on pottua kasvamassa, pistäkää kommentteihin. Kyllähän nyt varmasti jossain parvekkeella, niin ihan niissä hyvin. Kasvatussäkkilöissä ja muissa, niin ihan mikä hyvin. jotain. Tuosta ja tuosta, tuosta ja tuosta ja vielä pari. Minun mielestä tässä voisi olla aika hyvä semmonen niin kuin tähän pielle pikkusen kun tuota luonnonmultoa tois. Niin. Siinä on enemmän semmoista niin kuin Niin. mikrobia ja muita, niin sit se lähtisi niin kuin vielä paremmin elämään tää. Siihen tulisi elämää. Niin. Niin. Kun tää on tämmöistä turvetta. Niin. Nehän sanoo, että komposteihinkin, niin sinne pitäisi viskata sitä ihan tuommoista
maasta kaivettua mullaa. Jotta siihen tulisi niitä luonnon ja maaperän mikrobia, niin ne alkaa sitten työskentelemään siellä. Nyt on laitettu pottu kasvamaan. Mummolla olisi nyt hirmuinen into saada näitä mansikantaimia tästä irti. Nämä oli vielä päivällä jäässä, niin saataisiin noihin amppeleihin. Niin, katsotaan. Näissä on vähän semmoinen homma, että eihän näy nyt hirveästi mansikkaa vielä tuota, kun ei ole silleen kukka-aiheita näin pieniin muodostunut, mutta Sen verran varmaan mitä- jonkun marja. Niin. Ja siirtää sitten syksymällä tuonne. No, No otahan nyt nyt. lähti. No niin. Joo Jopa vain. lähti. Laitimaiset kahoa. Nee. No niin. Tokihan on se kasvattanut tänne On. kuitenkin juurta ihan jonnin verran. Niin. Nyt kun se pääsee tähän isoon laatikkoon, niin kuule kyllä kohta kuule mansikkoa syödään näistä. Niin jo. Ai. Ylioppilasjuhlissa on jo mansikkaa. Niin, kuule tästä. Aika paljon se on vetänyt juurta kyllä tänne. hirmuisen. Aika. Näistä saattaa tulla kuule vahvasti mansikkaa. Kyllä ne nyt jonkun marjan varmasti Niin. tuottaa. Tää näyttäisi oikein semmoiselle niin kuin hirmu hyvän oloselle. Vielä sen mummon piti yksi mansikantaimi suoda sinne. Nyt Nyt on. siinä Paljon on. sulla on nyt? 7. No niin. No, tää kokeillaan nyt yksinään ja onhan tuossa noita ampelia laittaa sitten, jos haluaa vielä. Kyllä. Mutta kunhan testataan. Nythän siinä sitten on ensimmäisiä kasveja ja juureksia laitettu sinne kasvamaan ja tästä sitä käy seurailemaan. Me on vähän nyt luvannut, että minä yritän olla aktiivisempi että tässä, että saataisiin teillekin näitä raportteja, että miten kasvu edistyy. Niin. Yritetään kuvailla ja pitää tätä ajan tasalla. Ja mitä sitten seuraavaksi? Mikä on seuraava, mitä istutetaan? No nyt istutetaan sitten niitä vesimelonin taimia. Se on seuraava. Se on juttu. seuraava. Mutta odotellaan nuo mullat, kun vähän lämpenee, niin sitten Niin. vesimelonit pannaan itämään ja nyt laitetaan ne kasvihuoneeseen. Ei tuvalle yhtään Kyllä. tainta. Lähiaikoina. Lähiaikoina, lähipäivinä. Hyvä. Kiitoksia taas videon katselusta. Niin pistäkähän videolle peukkua, jos tykkäsitte ja pallaillaan sitten tuossa. Niin. Ei kun morjes. Morjes.